Moi kaikille GymTVn katsojille. Mun nimi on Kaisa Jaakkola ja mä toimin tänään naisten fitness-treenin valmentajana. Kolmoslehdessä on ollut artikkeli reisi- ja pakaratreenistä ja tänään me tehdään se täällä liikuntakeskus Sykkeellä. Mallina meillä on Anne Hämäläinen ja Anne näyttää meille nämä liikkeet samalla kun mä ohjeistan kuinka treenitekniikat tehdään. Ja sä voit aloittaa, eli ensimmäisenä liikkeenä meillä on tänään askelkyykky taakse tangolla. Eli otetaan tanko niskaan, vähän tuonne epäkkäiden päälle ja lähdetään kyykkäämään taakse yksi jalka kerrallaan. Ja nyt kun halutaan kohdistaa tämä liike erityisesti pakaraan, niin kannattaa tehdä pitkä askel. Ja sieltä alhaalta aina voimakas ponnistus eteen. Ja mikäli salitreeni ei ole vielä ollut tuttu, niin kannattaa silloin tehdä esimerkiksi yksi jalka kerrallaan, eli ei vaihtaa jalkaa lainkaan tuossa välissä. Askelkyykyn voi myöskin tehdä staattisena versiona, joka tarkoittaa sitä, että silloin se jalka vaan laitetaan taakse ja kyykätään pelkästään alas, ilman että noustaan siinä välissä aina pois. Hyvä. Sitten seuraava liike on romanialainen maastaveto käsipainoilla ja tämä tehdään nyt yhden jalan versiona. Erittäin tehokas liike pakaroille, eli tässä joudutaan myös tasapainottelemaan aika lailla, mikä sitten auttaa koordinaatiossa. Ja voidaan tehdä joko jalkaa vaihtaen tai sitten yksi jalka kerrallaan. Eli jos se tasapaino riittää, niin voi toki vaihtaa jalkaa joka toistolla. Ja vaihtoehtoisesti tämän liikkeen voi tehdä tietenkin kahden jalan versiona, eli sillä tavalla, että tehdään kahdella jalalla seisten. Mutta me haluttiin tähän videolle nyt ottaa vähän erilaisia versioita, jotta joskus tehtäisiin erilaisiakin liikkeitä, eikä aina vaan samoja. Sitten kolmantena liikkeenä on bulgaarialainen askelkyykky. Eli tässä laitetaan takajalka tuonne penkille, tuetaan se sinne tanakasti. Ja lähdetään kyykkäämään alaspäin. Ja tämä liike on myöskin erittäin tehokas liike pakaroille ja reisille. Vaatii myöskin lonkankoukistajalta venyvyyttä, koska mikäli lonkankoukistaja on hyvin kireä, niin tämä liike voi tuntua vähän huonolta. Ja siinä vaiheessa, jos lonkankoukistajan venyvyys ei tähän riitä, niin silloin toki voidaan tehdä nimenomaan tasamaalla ihan perus askelkyykky myöskin. Treeniliikkeet on nyt käyty läpi, eli nyt käydään treenin kimppuun. Ja ideana tässä treenissä on se, että tehdään nämä kolme liikettä peräperään, mikä tarkoittaa sitä, että sitä kutsutaan triplasarjaksi. Eli palautukset näiden treeniliikkeiden välissä on minimaaliset. Ja lähdetään katsoa, miltä se näyttää käytännössä. Toistomäärät jokaisessa liikkeessä on semmoinen 8-10 toistoa per jalka. Ja se syy, minkä takia tehdään tällaisella lyhyellä palautuksella nämä liikkeet, on se, että me saadaan sinne jalkoihin vähän maitohappoa, mikä taas sitten edistää rasvan polttoa ja muokkaa tehokkaasti sitä alakroppaa. Ja mikäli siellä salilla tosiaan ei ole tullut pitkään vielä treenattua, niin silloin kannattaa ehkä näitä palautuksia tässä hiukan pidentää. Eli se tauko liikkeiden välillä voi olla 30-60 sekuntia ja tarvittaessa tietysti vielä pidempikin. Mutta jos salitreeni on jo tuttua, niin silloin voi joskus koittaa tällaisia vähän erikoisia treenejä. Ja toivon mukaan kaikilla punttimimmeillä siellä jalkatreenissä pääliikkeenä on aina se kyykky, koska sehän on tunnetusti paras reisien ja pakaroiden muokkaaja. Nämä on nyt sitten vaan tällaisia mukavia lisiä, mitä voi aina välillä ottaa ohjelmaan. Ja mikäli tähän treeniin haluaa vielä lisätehoja, niin silloin voi tehdä nämä liikkeet hyvin hitaalla negatiivisella osuudella. Ja nyt tässä viimeisessä sarjassa Anne näyttää, mitä se tarkoittaa. Eli alas laskettaessa 3-4 sekuntia ja ylös räjähtävä ponnistus. Eli ylöstulo saa aina olla semmoinen sähäkkä. Ja
mikäli se tempo ei meinaa pysyä, niin voidaan jopa laskea ääneen. Eli silloin lasketaan sekunteja, eli 1, 2, 3, 4. Ja sieltä vasta ylös. Seuraavana liikkeenä meillä on narunveto jalkojen välistä. Tämä on myöskin todella tehokas pakaraliike. Ja ensin tärkeää on se, että otetaan taljasta pitkä askel eteen, jonka jälkeen lähdetään kyykkäämään alas. Ja samalla annetaan sen taljan vetää taaksepäin ylös tullessa tiukka puristus pakaroilla. Eli tässä ensiarvoisen tärkeää on se, että täältä pakaralihas aktivoituu kunnolla. Tässä liikkeessä voidaan tehdä vähän pidempiä toistoja, eli 12-15 toistoa on ihan hyvä määrä. Viimeisenä treeniliikkeenä tässä treeniohjelmassa on selän ojennus. Ja Anne näyttää ensin tässä tekniikan. Eli suoralla selällä lähdetään viemään alas ja suoralla selällä ylös, kunnes vartalo on suorana. Eli tänne asti voit tulla. Ja tämä liike on tämän treeniohjelman loppu erityisen hyvä, koska tässä on voinut tulla aika paljon staattista jännitystä alaselälle, joten nyt saadaan purettua se jännitys ja pumpattua verta tänne alaselkään. Samoin se muutenkin vahvistaa toki alaselän lihaksia, mitkä monesti on aika heikot, varsinkin naisilla. Ja tässä treeniohjelmassa nämä viimeiset kaksi liikettä voi myöskin tehdä supersarjana, eli silloin pidetään ne minimipalautukset näiden kahden liikkeen välillä. Eli nämä kaksi liikettähän oli narunveto ja selänojennus. Ja näillä treeneillä pitäisi pakaroiden ja reisien lähteä muokkaantumaan. Nähdään ensi kerralla.